No hei kaikille. Edellisestä karhuvideosta on kulunut nyt reilu viikko. Ja sitä on katsottu joku 13,000 kertaa nyt. Semmoista hyvää määrä. Kiitos kaikille, ketkä on vaivautunut sen videon kahtomaan. Se on jonkun verran herättänyt keskustelua ja muutamiin asioihin saatetaan suoraan taikka vähemmän suoraan, niin palata tämän seuraavan jutustelun aikana. Niin yritän laittaa tähän videon matkalle johonkin sitten linkkejä niihin vanhempiin karhuhorinoihin, jos kukaan ei niitä kahtonut. Tää on vähän testivideo minulla. Minä kuvaan tämän tälle mun kännykän etukameralla. Tässä on 4K-resoluutioita, tää on pietty hyvänä tää kameraa, mutta minä en ole ikinä purkanut itse yhtään klippiä kunnolla tästä tietokoneelle, enkä oo kahtanut isolta näytöltä, niin en tiedä. Jos tämä on hyvä, niin tämä saattaa olla tärkeä työkalu mulle jatkossa. Tämä on DJI Osmo Gimbalin nokalla. Tämä kännykkä minulla nyt. Sitäkin on käyttänyt melko vähän, mutta nämä on tehnyt näiden kännyköihin video-ominaisuudet ja sitten tuo järkkäri. Järkyttävän loistava 4K-laatu, niin on tehnyt tavalliset videokamerat kyllä meikäläisen käytössä ihan turhan päiväisiksi nykyisin, että näillä sitä tullua kuvailtuu. Mutta asiaan. Nyt viime päivinä on jonkun verran puhuttanut semmonen asia ihan oikeassa elämässä, kun on täällä sosiaalisessa mediassa ja netissäkin, ja se on tämä karhujen roskiksella käynti. Tässä meillä on ollut yksi semmonen, tai ehkä jopa kaksi semmoista karhua, mitkä nyt on pölistellyt tässä lähiseuvulla muutamia kertoja. No ehkä yhteensä joku 15 roskapönttökäyntiä on niillä. Meiltä kysytään, että mitä minä teen ja mihin minä ilmoitan ja miksi se karhu tullut sinne roskikselle? Tämä on aika simppeli asia. Karhu on hillitön opportunisti, mitä tulee ravintoon. Ja se ottaa vahvimman oikeudella halutessaan ravintoa sieltä, missä sitä on tarjolla. Ja kaikissa tapauksissahan, kun karhu pölistelee niitä roskiksia, niin sehän ei välttämättä ole edes hirveän nälkäinen. Nytkin tuossa metissä on mustikkaa reilusti ja karhu oli tehnyt yhden vajankulmalle isot mustikkapaskat, mutta silti roskapöntöt on lähtenyt kumolle ja tilaisuushan tekee karhusta varkkaan. Siis sehän ei. Joskus se herkullinen roskiksen haju, niin, tai lähinnä sen sisällön haju. Eihän se sinä kivillä täytät roskiksen, niin eihän se kiinnosta karhua. Eihän se sitä rupea sen takia kääntelemään, että se on roskapönttö. Mutta sillä roskiksessa on jotakin kiinnostavaa, jotakin elintarvikejätteitä tai kalanperkkeitä. Ja niitähän se sieltä ehtii. Ja jos se joskus sitä löytää jotakin hyvää, niin on mahdollista, että siitä kehittyy karhulle semmoinen opittu käyttäytymismalli, jota se silloin tällöin toistaa. Elikkä miten voidaan estää se, että karhu ei tule roskapöntölle, niin siihen ei ole mitään muuta ratkaisua kuin se, että opittan käyttäytymään, katsotaan vähän peiliin, että minkä takia ne karhut ylipäätään tulloo roskiksille ja vältetään jättämästä pihamaahin mitään herkkuja, mitkä kiinnostaa karhuja, ja roskisten sijoittelulla ja tämmöisellä tietysti voidaan vähän, mikähän se nyt tuo keksii tuosta risteyksestä. Roskisten sijoittelulle ja jätekatoksiin ja monilla asioilla niin voi tietysti vaikuttaa siihen, että karhu ei A kiinnostu ja B pääse niihin käsiksi. On pikkusen lapsellinen ajatus, että karhu ruvettaisi ampumaan sen takia, että se käypi jossain roskiksella, kun eihän se varsinaisesti ole sen karhun vika. Nykyihmistä leimaa pikkusen semmonen, että se ei oikein osaa asettaa ikinä
ulkopuolisen tarkkailijan roolin. Aina kun tapahtuu jotakin yllättävää, niin etsitään syytä jostain muualta. Ikinä omassa käytöksessä ei ole mitään korjattavaa. Että karhujen kanssa pitää oppia elämään ja olemaan. Että kun ollaan näin vahvan karhukannan alueella, joka tulevaisuudessa todennäköisesti entisestään kasvaa, niin varmasti niitä rohkeampia ja tyhmempiäkin karhuja on ja niitä poikkeustilanteita tulee olemaan, mutta niitä pitää meidän hallita ja meidän pitää sulattaa se ajatus, että saattaa olla elukoita, mitkä käy roskapöntöillä ja pihamaissa, jos sille jotakin semmoista on tarjolla, mikä niitä kiinnostaa. Sehän ei karhuja pyrittää aina karkottelemaan joskus ja siitä puhutaan paljon, mutta sehän on lähinnä semmoista, eikä minä kaunisti sanoisi. Se on semmoista sijaistoimintaa ihmisille, millä ne yhteiskunta pyrkii osoittamaan, että jotakin on tehty, koska tavallisestihan se on ihan huuhaata se karkotteluhomma. Sehän pitäisi se kipu taikka se seuraus pitäisi aiheuttaa sille eläimelle just silloin, kun se on tekemässä sitä epätoivottua tehtävää tai hommoa. Eli kun se perse näkyy sitä roskapöntöstä, niin silloin sitä pitäisi ampua jollain värikulla pyssyllä, taikka sen pitäisi se ölisevän koiran juosta sitä nurkan takkaa siihen ja säikyttää se karhu pois, taikka silloin sinä räjähtää pommi taikka kytkettyy sähkö. Mutta jos karhu kerkii jää mennä 300 metriä sitä pöntöltä ja sen jälkeen tuuva ne koirat siihen, niin mistäpä se karhuraukka tietää sen, että tähän tullaan tämä koira, joka haukkuu häntä 4 tuntia tai 7 tuntia, niin johtuu siitä, että hän kävi tässä roskapöntöllä. Että karhuhan siitä asiasta ei hyödy mitään, mutta koira ohjaaja ja koira saavat hyvän treenin irti kiinnipito aikana. Elikkä älkää jättäkö karhua kiinnostavia juttuja karhu ulottuville karhumailla kuin ollaan. Taikka jos tietysti haluat, että ne tulee eholla pihaamaan, niin silloinhan sitä pitää tehdä. Karhua ei. Sehän ei johu välttämättä siitä, että karhut olisi tottunut johonkin siihen, että ihmiset syöttää niitä taikka muuta. Eihän se perimmäinen syyhän ei ole siinä. Karhuthan liikkuu koko ajan meidän keskuudessa. Mutta suuri yleisö vaan ei tajua sitä eikä tiedä sitä. Koska karhujen elämä on niin huomaamatonta. Ennen kuin se karhu paskanttaa siihen pajan kulumalle tai pihaliittymän tai kaattaa sen roskiksen taikka saadaan jopa ihan housutkin tuossa kiinni sieltä roskikselta. Heysyt kiintus. Joo. Sitten yksi asia, mikä minun kovasti huvittaa monesti, on se, että ihan täysin maalikoilla ja ihmisillä ei ole mitään käsitystä tuosta. No ei välttämättä yleensä edes luonnosta ollenkaan, mutta vielä vähemmän karhuista, niin kaikillahan mielipide ja se on aika kaksijakoinen. Toisten mielestä karhuja on joka paikassa, joka ikisessä pensassa ja toiset ei sitten näe niiden jälkiä, etkä ollenkaan tajua, että karhuja on meidän ympärillä. Ja itse liikkuvat karhujen keskelle ollessa marjassa ja muuta ja sitten ne säikähtää, kun ne näkee karhun. Karhu onnoton karkovaa niitä, niin sitten ne itse karkovaa toiseen suuntaan, vaikka mitä sinä enää on pelättävä, se karhu on männy jo. Hirmu paljon kuulee sitä, että karhukannasta esitetään valistuneita arvioita, vaikka siitä on mitään käsitystä. On puhuttaan, että jollain tietyllä alueella on 5 karhua, taikka sitten joku iso karhu on asunut siinä samassa metässä aina. Mistä sitä edes voi veikata semmoista ja miten sitä voi, mihin ne perustuu ne ajatukset? Me on ihan helvetisti kuvannut riistakameroilla ja nähnyt karhuja ja mulla siis tuhansia ja taas tuhansia kuvia on karhuista, riistakamerakuvia, ja niistäkään ei oikein saa selvää. Satteen tekijäkään, että mikä
mikä karhu se on mikäkin, kun isot ja pienet karhut tietysti voi eritellä toisista. Ja jos karhulla on joku poikkeama, esimerkiksi selkeä sepelkuvio tai korvani mun lerputtaa. Taikka sitten karhulla on minkinrauta jalassa. Sitäkin on sattunut, niin silloinhan niitä voi yksilöjä. Taikka sitten karhun jälkeen, jos mittaillaan, niin on niin monennäköistä mittaajaa, että ne mittaustulokset ja tavatkin vaihtelee. Niin jälleen mittaustuloksia, jälleen mittaajia erilaisia. Se on ihan eri asia, että sama karhu saatetta mitata, niin se jälleen koko voi olla toleranssilla sentti, puolitoista helposti riippuen siitä, että mitattiinko se jälki märältä mutalikolta vai mitattiinko se vesijälkenä kuivalta asfaltilta. Jos ei karhun jalasta puutu vaikka jotakin oikeasta etuanturasta, tai oikeasta etuanturasta vaikka puuttuu palanen, niin silloin voin sanoa, että se on juuri se karhu, mutta tuossahan on näkyy heti tuoreet karhujilet, pikkuset karhujilet, ihan viimeiset. Pitipä sattua videoon kuvaa tässä. Tai erauskarhut ja pikkupurikat, niin saattaa, jos niillä on joku hyvää ruokamaata, tai ne muuten vaan leimaantuu johonkin tietty alueeseen, niin ne saattaa asua koko sen ensimmäisen vuoden semmoisen muutaman saa hehtaarin alalla, eivätkä tunnut poistumaan minnekäs siitä, silloinhan niistä tulee paljon havaintoja. Mutta isossa karhupopulaatiossa niitäkin on aika vaikea yksilöä, että mikä sen niistä sattuu olemaan. Että tässäkin on pyörinyt viimevuotisista kolmosporukasta ja kakkosporukasta, niin ne erraukset vähän siellä täällä lähiseuvulla. Ja ihmiset luulee, että siinä on yksi erraus ja tosiasiassa niitä on ainakin viisi. Ja aika vaikea niitä harjontuneemmallakaan silmällä erottaa, että mistä elukasta just milloinkin on puheen. Karhun pentuporukathan piilottelee pienillä alueilla, ne on tosi paikallisia. Ne voivat liikkua pitemmän niin matkan, jos niille sattuu joku häiriö. Se emähän voi viedä ne vaikka... No tässä on esimerkki viime keväältä, niin vei kolmospenikat ihan alakukevästä. Niin tuommoisen 15 kilometrin matkan ja uitti Pielisjoista yli. Heti silloin keväällä ja ne penikat mutta... Yleensä ne pyörii helkkarin pienellä alalla sen ensimmäisen vuoden. Pantakarhuistahan siitä on tutkimustuloksiakin, en muista alueiden kokoja, mutta ne oli muutamia kymmeniä neliökilometriä pienimmillään ne ensimmäisen kesän eli alueet. Sitten isot ukot, niin ne on kyllä niin levottomia liikkeessä, että ne ei ole kotona missään. Että jos ne tappaa vaikka hirven taikka metässä on hevosen raato, niin semmonen iso karhuhan mielellään ommii, sitä jääpi silloin asumaan pitemmäksi aikaa siihen, mutta muuten niitä on kyllä, ne hirmu huonosti sitouttuu mihinkään tiettyyn maaston kohtaan. Karhun vuosihan karkeasti sanottuna koostuu kahdesta eri aikajaksosta, talviunesta ja sitten siitä kun ne on jalakkeella, ja sitten se jalakkeella oloaika voi jatkaa tietenkin useampaan pätkään. Siinä on kiima ja siinä on tankkausvaihe ja tämmösiä. Ja ne tietenkin sanelee sitä, että missä ne karhut liikkuu ja miten paljon ne liikkuu ja mitä ne tekee. Aikuisen karhun jälki on, etutasun leveys on karkeasti, siis keskimäärin 11 ja 14,5 sentin välillä keskimäärin. 15-senttiset jäljet kuuluu raavalle uroksille ja sitten kun mennään siitä yli, niin ne on jo aika harvinaisia. 16-senttisiä tavataan tietenkin jonkun verran, mutta jos joku teille sanoo, että on mitannut 24-senttisen etukäpälä karhulta, niin voitte melko suurella todennäköisellä sanoa, että se puhuu paskaa, taikka se on mitattu pittu sitä jäljestä, taikka muuten vaan väärin. Kahtokkeepa tätä. Tästä on kysymys Pohjois-Karjalassa. Reheviä koivikoita, vaaran rinne, järvi. No niin, jatketaan. Eli 24 000 karhuhavainnosta. Ja niiden joukossa mitatuista jäljistä niin yli 15 senttisiä
jälkiä, niin koko aineistossa on 6,8%. Eli 15 senttisten isojen urosten määrä siinä oli muistaakseni vähän päälle 1000, olikohan 1200 jälkimittauksen joukossa tai niin kuin luokkaa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että niitä on tuota niin karkeasti 4,5% kokonaismäärästä. Ja tuota, sitten kun mennään sen yli, niin tuota, niitä 16 senttisiä, niin niitä ei ole ennen kuin joku pari prosenttia koko määrästä. Ja tuota, 24 000 jäljen joukossa, niin arvatkipas monta kertaa siinä on mitattu yli 20 senttinen jälki. Niin, 3 kertaa. Se on aika vähän. Jos ajatellaan, että niitä 18-17 senttisiä elukoita, niin Pohjois-Karjalassa tämän ison maakunnan alueella mitataan muutamia kertoja vuoteen, niin ne karhut koko populaatiosta, niin ne on tässä varmasti yhdenkään sormissa. Se saattaa se 18 senttinen jättää tänä aamulla Löytöjärvelle jäljet ja huomisaamulla se mitataan Liperissä se sama jälki, että ne ei ole missään kotona. Ja sen takia ne kasvaa niin helvetin isot, kun ne on varovaisia, eikä ne näyttäy ikinä kellekään ne liikkuu koko ajan. Että siinä pikkusen faktaa nyt karhun jäljistä ja niiden jälkien mittailusta. Eli 24 000 havaintoa, jonka joukossa oli joku melkein parikymmentä tuhatta mitattua jälkihavaintoa, niin niiden joukossa yli 15 senttisten osuus oli 6,8%. No niin, tässäpä se tämänkertaisen videon sisältö sitten lyhykäisyydessä olikin. Pysykää kanavalle ja tilatkaa kanavaa, ketkä ette ole vielä tilannut. Tämä on kasvanut ihan mukavaa vauhtia. Tässä on 4000 tilausta taitaa olla nyt ja aika paljon pariin kuukautta on tapahtunut. Nämä karhuvideot ja karhuaihe on semmoinen, mikä kiinnostaa ihmisiä paljon. Ja vaikka se onkin Pohjois-Karjalassa varsinkin tuntuu vaan semmoinen tabu, että sitä ei saisi sanoa yhtään mitään koko karhusta niin ääne. Ja monet ihmiset, varsinkin nämä oikeat karhumiehet, hän pitää minua ihan idioottina, kun minä puhun näitä juttuja ja teen näitä videoita. Mutta sepä ei minua estä, minä teen näitä silti. Nimittäin nämä on minun mielipiteitä ja minun kokemuksia ja minun ajatuksia. Jokainen saa tehdä ihan just näitä videoita niin paljon kuin tykkää ja tahtoo. Että jos jollain on sanottavaa, että jos sitten olette eri mieltä ja kiistätte näitä minun sanomia juttuja, niin sanokaa, argumentoikaa hyvin sitten, keskustellaan asioista. Niin, jokuhan jossain videossa kysyi, että onko minä tullut uskoa, että minä olen kuulemma halunnut vuosi sitten tappaa vielä karhut, mutta se on kyllä vale. Minun nämä samat mielipiteet tästä karhusta ja karhun metätyksestä minulla on ollut vuosikausia, että edelleenkin minä saattaisin ampua karhu ehkä jos ruoskin. Mutta minä olen ikinä vihannut karhuja, enkä halunnut ampua kaikkia karhuja. Että minun mielipide nykyaikaisesta karhunmetätyksestä on semmoinen, minkä tulette kuulemaan lähivideoissa, kun maltatte kuvata, korjaan tilata tätä kanavaa ja odotella, niin minä varmasti vielä kerron sen ja suututan monia sillä asialla. Ja saatatte kuulla myös toisen ajattelijan mielipiteitä nykyaikaisesta luontokuvauksesta ja tästä karhukuvausbisneksestä, jos maltatte odottaa ja tilailla kanavaa. Odotellessa käykää tykkäämässä ihan sikana tuosta erä- ja luontokuvaus Tuomo Turusesta Facebookissa ja sitten Instassa tilatkaa sitä minun tiliä. Se on se Tuomo-Turunen. Ja minullahan on myös kuvasivusto tuolla netissä, jos kukaan ei ole kenen vielä kahtomassa, niin se on tuomoturunen.kuvat.fi. Niin sieltä löytyy kaiken näköisiä. Ja mainoksen sanaan sanoo, että kuvasuurennuksiahan voidaan teettää tilauksesta. Siellä on malleja. Mutta se oli se mainospläijäys tähän väliin. Kiitoksia kaikille, ketkä olette jaksanut kahtoa. Palataan asiaan lähiaikoina. Jee! Yeah.